kertoisitko itsestäsi säveltäjänä ja henkilönä? Yes, mä oon siis Rolf Gustafsson ja säveltäjänä on toiminut aika kauan. Aloitin rockibändin hommista ja silloin mua alkoi kiinnostaa biisien kirjoittaminen ja lopulta tai vähitellen siihen mukaan tuli orkesterisoittimia ja myöskin sillä niin kuin ehkä kaipuu tietää vähän enemmän ja sitä kautta mä päädyin opiskelemaan Sibelius Akatemiaan sävellystä. Sieltä mun tie on sitten vienyt enemmän niin kuin sovitus- ja orkestrointimaailmaan tuonne niin kuin elokuva- ja TV-alalle ja sitten mä teen tosi paljon sovituksia erilaisiin konsertteihin. Mutta säveltäjänä, ja oikeastaan tämä tulee olemaan mielenkiintoista jutella sun kanssa, koska säveltäjänä jotenkin tämä biisi, mistä nyt on kyse, edustaa semmoista mun aika spektrin ääripäätä. Et suurin osa mun musiikista on ollut aika kuulijaystävällistä, jos sanotaan näin suoraan, ja semmoista niin kuin, helppolukuista, jos näin voi sanoa. Mutta silloin aina välillä, kun mut päästetään vapaaksi, niin mä saatan tehdä jotain vähän hassua. Ja nyt on ehkä se Fidget Fantasies semmoisena teemana. Mutta kaupallisessa maailmassa säveltäjä, sovittaja ja orkestroija on aika paljon. Tämä ehkä kuvastaa myös mua ihmisenä. Paljon pitäisi saada aikaiseksi mahdollisimman nopeasti. Mikä sai sut innottumaan kirjoittamaan tämmöisen aika hauskan ja uskaltaisinko sanoa, että aika vekkulimaisen biisin? Sinä. Siihen on, mä oon vähän muistellut, että mitä kaikkea siihen on liittynyt. Ja mä haluaisin ekaskin kysyä sulta, että milloin me aloitettiin tästä biisistä, siis niin kuin jutteleminen, milloin sä tilasit tämän multa? Koska siinä meni tovi. Siinä meni tovi, joo. Olisiko se ollut 2021, 2022? Ja se taisi olla vielä jotenkin, korona oli silloin vielä voimissaan ja mä tiesin, että sä oot niinku, sähkökitaristi ja sulla on semmoinen vankka osaaminen niinku sieltä kautta. Ja mä olin kuullut sulla oli jo lähtenyt tää tämmönen elokuvamaailma ja semmoinen niinku, ja itse asiassa mulla oli ehkä semmoinen itselläni semmoinen fiilis, että mä olin tehnyt aika paljon kaikkea kokeellista ja semmoista. Ja mietin, että kirjoittaisiko se Rolf semmoisen tosi kauniin kappaleen, mitä voisi silleen niin kuin iltaisin soitella vaan ja kynttilät palaa tyyppisesti. Niin kuin, esimerkiksi John Williams, ei se säveltäjä, vaan se klassinen kitaristi kysyi Stanley Myersilta, kun se oli pianon ääressä, että mikä toi on? Kirjoita toi kitaralle. Ja siitähän tuli tää Kavatina Kaurinmetsästä ja Deer Hunteri. Niin ehkä semmoinen samantyyppinen idea, että Rolf tekee elokuvamusiikkia, sovituksia ja niin kuin hienot sinfoniat ja kauniit melodiat ja mä rakastan leffoja ja leffamusiikkia näin, mutta sitten tulikin sitten silleen tosi crazy biisi, tosi hauska biisi. Joo, oikeastaan joo. Mä sain sitten kautta rantain tietää, joku kollega taisi kertoa, että sä olit odottanut multa jotain vähän niin kuin romanttisempaa, mitä mä kyllä sikäli arvostan, koska semmoista musiikkia, mitä mä ehkä hyvin luontaisesti säveltäisin, niin mä oon kokenut, että ehkä se ei ole ollut aina niin tervetullutta. Toki mä oon löytänyt nyt semmoisia ihmisiä, jotka tykkää siitä semmoisesta aika mukiin menevästä musiikista, mitä mä teen. Mutta joo, ehkä semmoinen biisi voidaan vielä joskus tehdä, semmoinen nuotio, romantiikka ja kaikkea hauskaa, koska tämä, mitä mä sitten päädyin tekemään, on vähän sama kuin silloin, kun mä hain Sibelius Akatemiaan. Silloin, siitä on kohta 10 vuotta, luoja, paratkoon. Mutta silloin mä ajattelin, että kaikki muut haluaa säveltää elokuvamusiikkia, että se on niinku niiden juttu. Ja mä haluan sitten tehdä jotain muuta kuin mitä mä luulen, että kaikki muut tekee. Et ihan kuin vaan silloin mennä vastarantaan, koska on kiva olla kiiski, vastarannan kiiski. Ja silloin ehkä tässä on vähän sama juttu, että ehkä muut odotetaan jotain semmoista romanttista, jotain niinku Pram Pram, Trudy Lyt, kiva biisi, niin mä ajattelin, että ei kun mä teen jotain vähän villimpää. Ja sitten niin jos mennään siihen, ja miten siitä tuli tollanen, niin se yksi idea oli, just kun mä oon kitaristi, niin silloin tietenkin ajatellaan, että kun sä oot kitaristi, niin saat kirjoittaa tosi hyvin kitaralla. Joo, mutta tämän kaltainen kitaran soitto on hyvin erilaista kuin se, mihin mä oon tottunut. Ja mä oon itse asiassa aika semmoinen niin kuin yksinkertainen siinä mun kitarismissa, että siinä on niin kuin pari kikkaa ja sitten niin kuin kova volyymi ja meno. Mutta silloin mä halusin tehdä jotain, joka ei ole mulle ominaispiirteistä ylipäätänsä haastaa itseäni. Ja mutta se yksi niinku johtava idea tässä oli niinku se täppäystekniikka, koska mä tunnen sut klassina kitaristina, mutta sitten sulla on myös ollut tällainen niinku heavy-kitaristin, metallikitaristin tausta, eikö vain? Ja silloin siihen liittyy kaiken näköisiä show-elementtejä. Josta just niin kuin mä mietin, että millä tämä biisi lähtee, niin tämä on vähän semmoinen homage meidän semmoiselle niin kuin
sähkökitarismille, eli se Ilman lähtee muuta. täältä. Nimenomaan. Tää on. Jonka jälkeen pleku heitetään yleisöön, niin kuin rockitähdit. Kyllä. Tässä on selvästi sellainen, niinku, kaikki sellaisia rock-elkeitä on tungettu ihan väärään paikkaan. Ehkä se on vähän semmoinen. Ja sitten myöskin, että tässä on tämmöinen vahva esityksellisyys, eli siis että tämä on visuaalisesti hirveän mielenkiintoinen, ja se on myös niinku teatraalinen esittäjältä, että se niinku, sitä ei vaan voi vetää niinku tuosta nuotista sitä biisiä, vaan se vaatii kaiken näköistä taustatietoa ja pitää vähän lukea niitä nuotissa olevia runoja ja pitää ehkä jutella säveltäjän kanssa. Nykyään mä sävellän, suurin osa mun biiseistä on sellaisia, että vaikka mä en olisi siellä antamassa mitään ohjeita, niin se on aina soitettavissa, koska siis elokuvamusiikin ja kaiken tämmöisen kaupallisen nuottimusiikin on toimittava sillai näin. Kun niin kuin kapellimestari lyö alas, niin se toimii, koska se on ikään kuin edellytys sille, että se on, että se toimii. Mutta tämä musiikki on kokeellisempaa, teatraalisempaa, ja tässä on kaikenlaista muuta hauskaa. Toi oli yksi. Sitten toinen on tietenkin tämä tapping-tekniikka, joka siis ei oikein sovellu akusti tämmöiselle klassiselle kitaralla, koska se vaatii sen, että siinä on paljon niin sanottua sustainia siinä äänessä, että se niin kuin soi kauan. Mutta tämä oli vähän se niin kuin paradoksi, mistä me lähdettiin. Eli tapping-tekniikka, mitä sillä voisi tehdä. Ja sitten, koska se ei vielä riittänyt, niin mulla oli joku, siis kaikkihan tää lähti sitten, mä eksperimentoin kitaran kanssa. Ja miten mä voisin saada vaikka niinku tämmöisen soinnillisen maailman, niinku erilaisen soinnillisen maailman niinku tällä tapping-tekniikalla. Ja silloin syntyi tämä idea tästä niinku erityisvirityksestä, joka on myös semmoista, mitä mä harvoin teen, koska se on epäkäytännöllistä virittää kitara uudestaan. Ja jos normaalistihan tappingia saatetaan tehdä silleen tosta noin. No, nyt on vähän erilainen. Vaikka jo tuollainen arpeggio. Niin, tuossa on vähän erilainen viritys, mitä normaalisti, mutta ja sen takia just, että kun se toistuu niin paljon, niin me keksittiin tämä kapo, että se niinku helpottaa sitä vasemman käden työtä, että se vapauttaa sen. Joo. Ja silloin myös se kapo liittyy myös siihen niinku viritykseen, jotta se viritys olisi niinku ikään kuin sen, jos sä niinku soitat nyt, hetken, onko sun viritetty se kitara siinä? On. Eli E, A, D, Gis taisi olla ja sitten C ja E. Joo, niin sillä saatiin luotua niinku semmoinen hyvä perussoundi, koska se on se niinku ydin sille kaikille. Ja sitten sitä niinku käytetään aika minimalistisesti, siinä niinku sä piirrät ja vähän niinku rakennat semmoista tekstuuria aika vapaasti. Et se oli kans mulle, niinku, tässä on kaikki niin epätyypillistä, että avoin notaatio, eli se nojaa aika paljon kaikkiin teksteihin ja muuhun, joka vaatii aika paljon niinku tietämystä, että siellä puhutaan, siis mikään tästä ei ole mitenkään niin kovin uutta, jos operoi semmoisessa nykymusiikkimaailmassa. Se on aika standardia asioita, mutta siis sillä lailla mulle aika harvinaisia ja se oli ihan hauska tehdä. Mutta se silloin, mä koen myös, että tämä ei ole vaan niinku mun sävellys, vaan että tämä on kyllä meidän semmoinen yhteisesitys. Koska siinä on kuitenkin paljon sitten niinku dramaturgiaa, se, että kauan sä oot jossain jutussa ja miten sä nautiskelet siitä ja mitä sä lisäät siihen tempoa ja dynamiikkaa, niin se tulee siitä, että miten sä esität sen siinä. Ja ehkä mä voisin heittää sitten sulle palloa, että miltä se on sitten tuntunut rakennellista? Onko se aina ollut tosi selvä vai tosi hämmentävää, että mitä sun pitää tehdä? No, ja kauan sun pitää tehdä vai otat sen ihan fiiliksellä? Se tulee semmoisesta niinku tilan kuuntelusta. Ja musta se on tuntunut ihan fantastiselta. Eli siis just kun mulla on semmoisia niinku lempikohtia tässä itse asiassa aika paljonkin, just toi alku ja kuinka se lähtee sit sieltä niinku hitaasti. Mutta sitten siinä on niinku mahtava se, että kun on tää tappingi tälleen. Ja sitten klassisessa kitarassa yritetään aina välttää sitä semmoista suhinaa, kun vaikka vaihdetaan asemaa. Niin tässä yhtäkkiä se on semmoinen niinku, tosi vangitseva elementti. Miten se tapahtuu? Ihan silleen niinku, hui. Se on niinku tosi jännittävä hetki. Ja sitten täällä on tää kuun pimeä puoli, eli täällä on tää kapo. ja sitten yhtäkkiä nämä kaverit menee tänne. Ja sitten mikä ei siinä levyllä näy, koska se on vaan äänite, mutta sitten jossain vaiheessa mä aloin soittaa semmoista niinku sooloa täältä ja fiilistelee silleen ihan
Mutta sehän ei niinku kuulu minnekään. Se on semmoinen niinku ihan niinku kuvitteellinen. Niin. Ja musta on jotenkin tosi mielenkiintoista. Mikä täältä niinku... Just toi soundi. Mä varmaan kuulin sun jammaavan mä se, että onpas omituinen. Ja sitten tämähän niinku, ei ole vielä niinku tarpeeksi jännittävää. Sittenhän sinne tulee ne raskuehdot tulee sinne. Ja silloin just se on tärkeää, että tämä viritys on mikä on. Koska niin, silloin kun tulee tämä niinku ominaisharmonia, minkä mä halusin. Ja musta tuntuu, että se paljastuu vasta siinä niinku ensimmäisen kerran. Että se on toki siellä ja tulee tämä sointu siellä niinku alussa, mutta tässä se niinku, vahvistaa sen oman aseman, presenssin, että tämä minä olen. Just näin. Ja sitten tämän jälkeen tulee niinku, mun mielestä niinku fantastinen kliimaksi, eli kaksi korttia. Pitäisikö se olla just tämä sporttikortti vai voiko se olla? Unisportin sporttikortti, mikä oli käytössä monta vuotta, ja sitten Skotlannin konservatorion vaihto. Nämä voi olla niinku pankkikortitkin ja näin. American Express oli toiveena, mutta sitä ei löytynyt silloin vielä. Ja kummaltakaan. Kyllä, ja sitten tässä kohdassa tähän lähtee ihan crazyksi, että tähän lähtee ja niin poispäin. Ja siis tämä on jotenkin semmoinen, että täällä tulee nämä, mä en tiedä vieläkään mikä tämä Fidget Fantasies on, ehkä sä voit siellä antaa. Ehkä mä kerron siitä jotain. Mutta just mulla on ollut aina se mieleen, että nämä kaksi kättä vähän niin kuin semmoiset oliot, jotka on semmoisia niin levottomia, että ne ei pysy, ja tässä ne lähtee niin kuin, ne on silleen, että otetaan viivat avaruusaluksilla, ja ne lähtee ajaa niin kuin mahdollisimman kovaa, ja ne niin kuin ottaa toisinsa vai kiinni. Ihana. Ihan sairaan hyvä. Ja sitten näähän lentää aina keikalla sitten myös yleisöä. Että toivottavasti saadaan aina takaisin, mutta jos ei saada, niin sitten laitetaan ja sen takia Misa vinkumaan. Just näin. Eikö se on hyvä? Tässä on tätä rock-elementtiä, koko esityksellisyyttä ja kaikkea jännää. Musta se on hauskaa, koska tää on kaikki mulla niin uutta. Ja tää oli vielä se, missä mä sanoin, että mä en koe, että tää on ihan 100% mun sävellys, että mä oon jossain Norsunluutornissa keksinyt kaiken tämän, koska siis mitä sä vaikka äsken teit, niin se on konventionaalisin nuotein tosi vaikea kirjoittaa. Täällä on jotain viivoja, jotain semmosia suuntia, mutta toi, mitä sä äsken teit, ja noi oliot ja kaikki kuvitelmat, niin tää vaatii vähän niin kuin sitä, että sä keksit ja teet. Ja musta se on hirveän vaikuttavaa toi. Ja myöskin nyt kun mä oon antanut vähän aikaa tälle näin, niin mäkin arvostan nyt noita kaikkia mun hölmöjä ideoita ihan eri tavalla. Niin, ehkä se semmoinen niinku vekkulimaisuus ja, no mä en halua sanoa hölmöys, mutta semmoinen niinku, se niinku vapauttaa jotenkin toimimaan ja niinku innostumaan siitä asiasta. Ja se on jotenkin tosi hieno, oli niin hieno tehdä tämä ja niinku saada sinne äänitteille. Ja se oli myöskin siinä niinku äänitystilanteessa tosi sille jotenkin helppo. Että niinku, menin vaan niinku, muutaman kerran ja musta tuntuu, että se meni niinku tosi hienosti heti just alusta näin asti, koska siinä on jotenkin semmoisessa niin vapautuneessa tilassa. En sano, että nuotit mua silleen niin kahlit siis missään niin musiikissa, mutta siinä on niin erilainen perspektiivi ja erilainen fiilis tehdä sitä. Ja tuossa on, niin kuin sanottu, ehkä vielä meidän takaisin muutamiin soundeihin, niin tässä on siis se mielenkiinto on just niissä soundeissa, niissä äänissä, mitä sä sinne teet ja mitä se niinku, vähänkin just toi, että pitää yrittää välttää sitä nauha-ääntä, niin se on niinku oikeastaan, siitä tehdään tikusta asiaa oikeastaan, että se nauha-ääni on se juttu siinä. Ja sitten kaikki tämä, kun mä aloitin kitaransoiton opettelua, mä muistan, että mua kiehtoi tämä alue, mutta täältä ei tullut mitään ääntä, niin tämä on vähän niin kuin sama, tämä kuun pimeä puoli, että sieltä voi tulla mitä sattuu. Ja sitten toki se mikä, niin mä en tiedä pitikö sun kysyä siitä, mutta mä voin mennä siihen, että mikä tämä Fidget Fantasies on. Niin. No siis fantasiathan on, niin kuin, siis mä koen, että mä oon ennen kaikkea vähän nuorempana mä puhuin itsestä niin kuin fantasiasäveltäjänä, koska musta se on niinku ehkä semmoinen ominaisin musiikin tyylilaji. Toki siis nyt silloin puhutaan ehkä enemmän leffamusiikkityylilaista, mutta siinä on just kaikkea tällaista näin korkealentoisia. Mä oon tehnyt paljon biisejä, missä on jotain pilviteemoja, avaruusteemoja. Jotenkin mua on aina kiehtonut tällainen kaikki, mitä me ei voida niinku koskettaa niin sanotusti. Kaikki semmoiset maailmat, mitkä on jossain tuolla kaukaisuudessa. Ja sitten taas fantasies. Se on ehkä sitten edustanut semmoista tiettyä vapautta mulle, että tässä on tällainen fantasia, joku uni, joku tämmöinen epärealistinen tilanne. Ja sitten toki tämä sana fidget on sikäli hauskaa, että kun mä aina sanon sen fidget fantasies, niin joku on sellainen fidget spinner,
Mun on pakko mainita, että se on kyllä ollut, sehän taisi niinku olla semmoinen hittituote just näihin aikoihin, että mä opin sen sanan siitä. Sitten mä katsoin, mitä se tarkoittaa. Ja nyt me just sanakirjasta se äsken luntattiin, mikä se suomeksi on, ja se on tämä mikä levoton liikehdintä. Ja jotenkin se sopii ehkä ainakin siihen, mitä mä oon ennen ollut. Hyvin levoton sielu, joka liikehtii. Ja niinku, mä ajattelin, että jos mä voisin kääntää sen jotenkin joksikin järkeväksi. Ja nyt siitä syntyi levoton liikehdintä fantasia, eli Fidget Fantasies. Ja sitten kun mä kuuntelin tätä biisiä uudestaan, niin mä totesin, että tämähän on vähän kuitenkin niinku meditatiivinen biisi. Se on vähän niin kuin ehkä joku meditoi ja sitten jotain menee vähän niin kuin pieleen. Tuleeko sinne joku paloauton ääni, joka vie sut jonnekin ihan väärään maailmaan, vai nukahdat sä ja näet painajaisen, koska siis se lähtee niin kuin aika eksponentiaalisesti kohti semmoista kaaosta, missä ne kortit on. Ja mulle se oli aika hämmentävä muoto. Ja sitten jotenkin, mutta nyt mä niin tajun sen, että se on meditaatio, joka menee pieleen. Ja sitten lopulta, ennen kuin herää, niin sitten se onkin hetken siinä samassa maailmassa. Ja jotenkin tämmöinen A-B-muoto on mulle tosi tyypillinen. Mutta joo, kiitos sun niin kuin innostuksesta tähän tätä biisiä kohtaan, koska silloin kun mä sen alun perin tein, niin mulla ei mitään hajua, mitään roskaa. Mä olen niin kuin just heittänyt yleisöä kohti, mutta sitten selvisikin, että sä sait siitä roskasta tehtyä jotain arvokasta ja innostavaa. Kiitos. Ja mä oon otettu siitä, että se on tällä levyllä mukana. Mahtavaa. Ja vielä viimeinen kysymys, että tuleeko kitaralle vielä jatkossa sävellyksiä? Varmasti tulee. Siis se jotenkin, kitara on edelleen jonkunlainen mysteeri mulle, vaikka mä oon sitä näin paljonkin soittanut, mutta etenkin tämä maailma on edelleen mulle mysteerejä täynnä, joten kitaralle varmasti tulee jotain. Mä en ole ihan varma, mitä se olisi. Just tällä hetkellä mulla ei ole mitään niin sisäistunnelmaa, mikä se olisi, mutta että jos tilataan, niin sitten ainakin tulee. Se on teille kaikille vinkki. Fantastista. Kiitoksia. Kiitos Temo.